Mikä erottaa menestyvän automaalaamon toisesta? Se on nykyaikainen maalausjärjestelmä. Tehokas työskentely lähtee oikeista välineistä, tuotteista ja menetelmistä. Mittaus ja kaavanteko. Sävyn vertailu. Tuttua. Märkää märälle. Pohjamaalin ruiskutus. Ei välihiontaa. Pintavärin ruiskutus heti kun pohjamaali on matta. 1,5 ruiskutuskertaa riittää ilman välihaihdutusta. Kirkaslakka voidaan ruiskuttaa jopa 7 minuutin kuluttua. Huippukiiltävä ja kosketuskuiva lopputulos 5 minuutin kuivumisajalla. Huomasitko eron? Pienempi maalinkulutus ja vähintään 30% lyhyempi työaika. Kiinnostaako sinua maalaamosi kannattavuus? Meillä on siihen resepti. Kokonaisratkaisut automaalauksen suunnannäyttäjältä.